Moikka! Terve! Me olemme saapuneet. Riikaan. Kyllä vain. Ja arvatte varmaan, että vittu vesisateessa. Ihan käsittämättömässä vesisateessa. Kun on ukkosmyrskyssä taas, että kyllä nyt on niin kuin sanotaan näin, että Ajettu sateessa. niin. Nyt ei voi sanoa, että oli hyvä loma. Siis että, muuten on ollut hyvä loma. Niin, mutta siis kelit on kyllä vittu ollut ihan. Me lähdettiin Suomesta niinku Kylmyyttä karkuun. Oli niin huono säätä, että ne oltaisiin lähdetty muutenkin sitä, mutta sitten Suomeen tuli lämpö, kun me lähdettiin ja me lähdettiin sateeseen. No joo, Italiassa oli tosi hyvä. Se oli hyvä Italia. Mutta on siinä mielessä surullista, että ihmiset, jotka rakastaa kuumaa ja lämmintä, niin sit kun ne ei ole kotona, niin sit siellä on se 3 viikkoa ollut hellettä. Mut kiva niin teille. Niille, jotka siitä pitävät. Niin, ja meitä ei pidä niin huono niille, mutta kyllä se kylmä ja semmonen keli tulee sieltä. Kohta ei ne kauan. Joo. Toivotaan, että jokunen hellepäivä jäisi meillekin vielä sinne Suomeen. Meidän huone on tuolla 8 kerroksissa. Oli vähän hieno semmoinen panoraamaikkuna. Paitsi että se oli myös niinku, oliko se, 2 suuntaan ainakin. Joo. Meillä oli sellainen luksuriöösi. Siinä oli uima-allas tosiaan, kun kylpyamme. Ja piti taas olla uima-allas ja kuntosalli. Joo, molemmat ilmeisesti on koulukas yhteydessä tai koulussa lomat, niin se meni taas sitten niinku vihkoon se homma, mutta ei se mitään, ei tästä varmaan jaksanut mitään kuntosalille mennäkään, että hyvä kun jaksaa jäätelee syödä. Niin, on jotenkin semmonen tärinä päällä, vähän nukuttiin paikkereille, tai oikeastaan sammuttiin suorastaan paikkereille, ei ollut tarkoitus nukkua, niin aivan semmonen tärinä kun heräs. Hermojärjestelmä. Kyllä mä ajattelin, että kyllä tää nyt on Itä-Eurooppa nähty, että joo. Seuraavaksi jos lähtee, niin se on sitten Saksasta äkki Ranskaa ja Ranskasta Espanjaa ja se on sillä hyvä. Että No tätä juuri mietin siellä, kun katselin niitä Puolan peltoja ja Latvia, Liettuan peltoja, että eihän näitä peltoja on nähty. Niin no, ojan pohja ja pelto. Se ei teille pohjalaisille, kateellisille, että on meidän vähän sit isommat puimurit. Niin no, ja pellokki on oikeastaan vähän laajemmat, mutta puimurit on semmoisia, kun tulee vastaan tiellä, niin jumalauta joutuu ajan itse ojasta, että tapahtuu ohi. Yhteen videoon saatiin se napattua, voisi sen yrittää saada. Joo, mä sain sen. On meillä semmosia puimureita, että en oo koskaan. Joo, en mäkään. Se oli kyllä valtava. Hetken luulee, että on Amerikassa. Hahaha, jossa on kävytkin suurempi. Mut joo, otettiin tällainen kävelyvideo, kun joku sitä pyyteli, että jossain muuallakin kuin siellä, missä kahvikone huutaa tai ei semmosia pyydä. Niin, kun se olisi pitänyt ottaa. Mut kun se on se meidän tyyli, kato, että me kuvataan aina aamupalalla aika usein ja sitten on kiva näyttää, että minkälaista. Niin ei mutta tarkoitus, jos tarvinnut kannattanut ottaa. Joo, mä ymmärsin kyllä. Mä vaan jatkoin. Yritit pehmentää. Joo, mä vaan jatkoin tätä, että se olisi tyyli. Hello. No niin, ei tää nyt tästä mitään aurinkoa. Mä katselin tulla tänne aurinkoon, niin ei tää nyt mitään aurinkoa. Joo, täällä on tällainen ostoskeskus. Kokoontumispiste, mennään siihen seisoo. No niin, tässä on kokoontumispiste. Tähän kokoonnutaan kaikki suomalaiset ja muut. No ja me lähdetään etsiä nyt joku aurinkoinen spotti. Joo. Sano mo. Ja varmaan täytyy hakea vähän jotain juotavaa vielä. Moro!